Niin, siinä oli näytteet tästä viime kertaista Eurovision-iskelmästä. Ja nyt idea on se, että meidän kerta kaikkiaan täytyy ruveta keksimään jotakin sellaista omaa peräistä, jolla me täysin murskaamme kaikkien muiden maiden laulajat. Esimerkiksi tunnettu asiahan on, että meiltä suomalaisilta puuttuu niin sanottu temperamentti ja eloisuus. Mutta meidän täytyy kääntää tämä asia voitoksemme. Me teemme sellaisen rakkauslaulun, että kerta kaikkiaan kaikki muut kansat huomaavat, että tuossa maassa on tosi härskiä jätkiä. Ne ei pojat turhaa livertele rakkaudesta. Ja tässä näemme, minkälainen rakkauslaulu suomalaisen pitäisi laulaa Eurovisio-kilpailussa. Se pojat purree. Suolemmin, koin järjetön mä oisin, sä uskothan niin soisin, et sun on syömeni. Sua koskaan, jos omakseinen saisikaan, oi sielussani ainiaan, kuin sysi musta yö.